Mä olen Paula Suhonen, Ivana Helsingistä, ja lahja, minkä haluaisin antaa tähän Veikkauksen joululahjakampanjaan, on Superwood-festivaaliliput kahdelle. Ja tämä Superwood-festari itse asiassa järjestettiin nyt toista kertaa. Tämä on Itä-Helsingissä. Tällainen, mä itse kuvallisin tätä, että tämä on niin kuin Twin Peaks-henkinen urbaani mökkiviikonloppu. Ideana on se, että kun ihminen tsekkaantuu sisälle tänne salaperäiseen hotelliin perjantai-iltana töiden jälkeen, sunnuntaina lähtee jatkamaan sitten taas arkea kotioloihin, niin jäisi sellainen fiilis, että on ollut melkein jossain elokuvassa sisällä. Tämä festari tosiaan siis on järjestetty nyt kaksi kertaa. Ensi syksynä tämä tulee olemaan lokakuun 4.–6. päivä Itä-Helsingissä hotellin rantapuistossa. Ja ensisijaisesti tämä on musiikkifestari, mutta myös elämysfestivaali. Eli ajatuksena on se, että täällä on akateemisia puheenvuoroja, täällä on taidetta, täältä löytyy elokuvia, täältä löytyy outoja yhteensattumia ja pieniä seikkailuja. Meillä oli muun muassa, mulla oli itsellä partiotausta, niin tällainen suuren suosion saavuttanut Wood Tour, jossa ideana oli se, että meillä oli metsään, pimeeseen syksyiseen metsään piilotettu 10 rastipistettä, missä on erilaisia pieniä taiteellisia ja visuaalisesti vahvasti elämyksellisiä minikeikkoja, joita sitten ihmiset etsivät siellä taskulampun valossa. Ja mä uskoisin, että tämä olisi nimenomaan sellaiselle ihmiselle, jolla oikeastaan on jo kaikkea. Me kaikki tarvitaan elämyksiä ja tarinoita ja seikkailuja. Ja mikä sen parempi kuin seikkailla suomalaisessa syksyisessä metsässä jonkun itselle tärkeän rakkaan ihmisen kanssa. Oikein hyvää joulua kaikille!